Gustafssonilta. Tuossa se veto tulee. Jaa. Kävikö se maalissa sittenkin? Katsotaan tästä vielä uudelleen. Voi luoja sentään. Kyllä, se on ihan selvä maalihan se on. Erik Gustafsson maalin tekijä. Miten päättyy Suomen kuitenkin kaiken kaikkiaan hieno turnaus erittäin kokemattomalla miehistöllä. Matias E3 kimppuun. Suomen rännistä hakee kiekon. Passi poikittain Lehtonen! Ja siellä on! Siellä on! Ai, löikä sisään! Pääsee iskemään 3 löytä vastaan, ainakin 2 löytä vastaan. Sakari Manninen, Pesonen tulee mukaan, Manninen vetää ja siellä on! Sakari Manninen lyö Suomen 4 parhaan joukkoon. Ai. Sakari Manninen tämän ottelun ylivoima.